täällä Notkia IT:llä on ihan mukava rento meininki työskennellä ja hyvät kollegat, heiltä saa aina mukavasti apuja sitten kun tulee se ongelmatilanne ja semmoinen rento meininki. Tästä tykkään. Olen Jouni Oksaharju, työskentelen Notkia IT:llä projektipäällikkönä. Parasta tässä Notkia IT:ssä työskentelyssä on se, että saa olla oma itsensä ja vapaasti tehdä näitä asioita ja mukavat asiakkaat tietenkin taustalla. Palkitsee tietenkin eniten varmaan tämmöiset hyvät onnistumiset ja joskus jopa kehut silloin kun niitä saa. Miksi haluan työskennellä Notkia IT:llä? Ehkä tämä ilmapiiri. Ja sitten ne mielenkiintoiset projektit, mitä tuossa on nyt on tullut. Ei jämähdä siihen yhteen tekemiseen. Kyllä, Notkia IT:tä voin suositella työpaikaksi ihan kenelle vain. Täällä on hyvä meininki, rento meininki, niin ei muuta kuin hakemuksia vaan tänne päin.